kiitetty on Jumalamme alati nyt ja aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kaikkein pyhin kolminaisuus, armahda meitä, Herra, puhdista meidät synneistämme, valtias, anna anteeksi rikoksemme, pyhä, tule ja parana heikkoutemme sinun nimesi tähden. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun, sä poika ja pyhänkin on valtakunta, voima ja kunnia, nyt ja aina ja ihan kaikkisesti. Aamen. Kunnia rauhassa, Herra. Herra. Ja sielujemme pelastusta. Herra, armahda. Saamme Herralta autoalissa. Hänen sielunsa tulee hyvyydessä olemaan. Alleluja, alleluja. Ja anna kaikille sen, mitä he tarvitsevat. Sinä oli Herra saatanaton palvelijaisen sielu. Sillä sinun he ovat toivonsa panneet. Meidän luojamme, tekijämme ja Jumalamme. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Sinä olet meille muuri ja suoja satama, ynnä otollinen esirukoilija Jumalan edessä, jonka synnyttänyt olet. Oi puhdas neitsyt Jumalan synnyttäjä uskovaisten pelastus. Kiitetty olet sinä, Herra, opeta minulle käskysi. Kyljen joukkolaisi elämänlähteen ja paratiisin oven, josta minäkin löytäisin katumuksen kautta sen tien. Minä olen kadonnut lammas, kutsu minut jälleen tyköisi oivapahteen ja pelasta minut. Kiitetty olet sinä, Herra, opeta minulle käskysi. Oi pyhät marttyyrit, jotka olette Jumalan karitsasta saannanneet, ja niin kuin lampaat olette itsekin teurastetut ja muuttaneet vanhemmattoman ikuisen elämän. Hartaasti rukoilkaa, että hän armossansa meidät syntiä vastaamme päästäisi. Kiitetty olet sinä, Herra, opeta minulle käskysi. Te, jotka olette vaeltaneet ahdasta vaivan tietä ja ristin ottaneet elämän kuormukseni ja minua uskolla seuranneet, tulkaa nauttikaa siitä voittopalkinnosta, jonka minä olen teille valmistanut. Jatkakaa vastaan taivaallisen voittoon setteleet. Kiitetty olet sinä, Herra, opeta minulle käskysi. Minä olen sanomattoman kunniasi kuulua, vaikka kannakin synnin tekojeni haavoja. Ole oi Herra laapias luodullesi ja puhdista minun armoasi. Anna minulle toivottu isänmaa ja tee minut taas kahdikin asukaksi. Kiitetty olet sinä, Herra, opeta minulle käskysi. Sinä, joka muinoin olet minut olemattomuudesta luonut, ja jumalallisen kuvasi kunniaan saattanut, ja käskyn rikkomisesta palauttanut maahan,
jossa minä asettu olin. Jälleen korota minut muotosi mukaan entiseen kauneuteen. Kiitetty olet sinä, Herra, opeta minulle käskysi. Anna Jumalalle palvelijoillesi, ja saata heidät paratiisiin, jossa pyhien joukot ja vanhurskaat loistat niin kuin tähdet. Saata Herralle vannukkuneet palvelijasi, ottamatta lukuun mitään heidän synnistänsä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Seisottaa minun kaksi ylistystä yhden Jumalan kolminaiselle valtiolle ja muutakamme. Pyhä olet sinä, iankaikkinen Isä, ynnä kanssasi taloton poika ja jumalallinen henki. Valista meidät, jotka uskolla sinua palvelemme, ja ikuisesta tulesta meidät tempaa pois. Nyt aina ja iankaikkisesti aamen. Iloitse oli kunnioitettava, joka olet synnyttänyt ihan tulen Jumalan kaikille pelastukseksi. Sinun kauttasi on ihmissuku saavuttanut autuuden. Salli meidänkin sinun kauttasi saavuttaa paratiisi. Oikko myös sinut Jumalan synnyttäjä. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon sinulle Jumala. Aina kapea sinun palvelijasi lepotan kapeen joukkoon. Ja auta heidät asumaan sinun majoihisi, niin kuin sitä on kirjoitettu. Hyvyytesi tähtenä lauta lukuun heidän ehdyksiänsä, joihin he ovat vapaista tahdostaan tai tahtomattaan, tietäen tai tietämättään joutuneet. Oi ihmisiä rakastavaa, kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Oi Kristus Jumala, joka koitit maailmalle neitsestä ja teit meidät hänen kauttansa valkeuden lapsiksi. Armahda meitä. Saata Herralle konnukkuneiden palvelijaisiin sieluun. Saata Herralle konnukkuneiden palvelijaisiin sieluun. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Aivan avaruuden luoja ja seurakunnan rakentaja, vahvista minua rakkaudessasi. Sinä kaiken halajamisen täyttymys uskolaisten tuki, oi ainoa ihmisiä rakastavaa. Minä luotan rukoukseni Herralle, ja hänelle myös sureni ilmoitan, sillä sieluni on tullut täyteen kaikkea pahuutta, ja henkeni on lähestynyt tuonela. Minä rukoilen kuin Joona, johdata minut, oi Jumala, pois turmiosta.
ainoa kuolematon, mutta me kuolevaiset olemme maassa luodun, ja siihen saman maahan me jälleen menemme, sillä niin olet sinä minun luojani käskenyt, kun olet sanonut minulle, maa sinä olet ja maan olet jälleen menevä, ja sinne me kaikki ihmiset menemme, mutta en auta itkumme veisuksiin.